Ja. Eli meillä on tulossa Tredu benchmarkkaamaan meitä. Mitä Piit tuumaat, mitä sä oot ajatellut, miten se menisi? Kyllä, tosi hyvä. Heillä on myöskin ollut mukana aikataulun suunnittelusta ja... Hei, mitäs Peppe, haluatko mukaan? Kammo! Haluatko Peppe mukaan myös? Kyllä! Ei sä halua. Ei, oi, kyllä sun pitää kuunnella Piittiä. Kyllä. Oh, okay, thanks.